No joo, koitetaan tehdä tällainen uusi YouTube-video juttu, että teen turvakaarit ja yritän näyttää sitten kuinka minä ne teen ja varmaan muutamaan osaan laitetaan nuo niin, mutta sitten taas niin, että laitetaan ne suhkot nopeaa ne kaikki osa-alueet niin julkaistaan, että pääkaaresta eriksensä ja sitten puolisivusta eriksensä ja katsotaan nyt vähän. Niin. Se on nyt vaan sellainen video sitten, että kuinka minä ne teen, että ei ole todellakaan välttämättä oikein. Ja sitten voin näyttää vaikka vähän sellaisiakin, että kuinka mä hitsaan niitä, jos saa kameran läpi näytettyä jotenkin sitä hitsimaskin läpi sitä, kuinka mä niitä hitsaan. Ja kun ittiä on ainakin kiinnostanut niinku sellainen, tai niinku itse on alun perinkin, kun ruvennut noita kaaria tekemään, niin on etsinyt tuollaisia videoita, että mihin oikein opetetaan se niinku haastaa ööhön tuo juttu, että niin. Enkä ole löytänyt muuta kuin jenkkiläisten tekemiä. Sitten kun itsekään ei jenkkilää oikein osaa, niin se on ollut vaan hankalaa. Niin ajattelin nyt itse sitten koittaa tehdä sellaisen. Mutta joo. Johonkin välissä tulisi sellainen sitten. Voi mennä joku viikko vielä.